Moi! Lanu on lasten, nuorten ja nuorten aikuisten virtuaalinen kirjallisuusfestivaali, joka sai alkunsa keväällä 2020, kun yli 40 kirjallisuuden tekijää järjesti lapsille ja nuorille talkoohengessä ohjelmaa somessa 1 viikon aikana. Syksyllä joukko kirjailijoita kokoontui ideoimaan tapahtumalle jatkoa ja toiminnan taustalle syntyi lasten ja nuorten kirjallisuusfestivaali Lanu ry. Meidän tavoitteena on edistää lasten ja nuorten lukuharrastusta sekä lisätä kotimaisen Lanu ja YA eli Young Adult-kirjallisuuden näkyvyyttä. Ekasta vuodesta Lanufestari on kasvanut ja nykyään mukana on myös dokumentteja ja paneelikeskusteluja somelive-lähetysten lisäksi. Tästä tekemisestä meidät on palkittu myös Onni Mannilla ja kirja-alan edistämispalkinnolla. Ja arvatkaas mitä? Upeita uutisia! Lanufestivaali järjestetään toukokuussa 2024 4. kerran ja tällä kertaa festarin teemana on itseilmaisu. Ollako vai eikö olla? Aiemmin vain virtuaalisena järjestetty kirjafestari starttaa 4.5. Helsingin keskustakirjasto Oodin Maijan salissa ilmaistapahtumalla, johon just sä oot tervetullut mukaan. Mukana ohjelmassa on 6 uutta kirjallisuusaiheista lyhytdokumenttia, joiden ensi-illat nähdään livepäivänä isolta screeniltä Oodissa, kiehtovia kirjallisuuskeskusteluita, kirjavinkkauksia ja Kirjakallion opiskelijoiden draamavinkkaus sekä paljon muuta mukaansa tempaavaa kirjapöhinää. Dokkareiden lisäksi myös puheohjelmien taltioinnit ilmestyvät myöhemmin katsottaviksi Lanufestareiden Tube-kanavalle Lanufestarit, jossa ne ovat vapaasti nähtävillä kevätlukukauden loppuun asti. Tilaappas muuten se kanava osoitteesta youtube.com/lanufestarit ja seuraa myös meidän IG-tiliä Milkumaku Lanufestarit. Myös vuoden 2022 ohjelma palaa nähtäville. Mukana muun muassa Remedy-peliyhtiön luovajohtaja Sami Järvi, YA-vinkkausten palkittuja kirjailijoita sekä kuvittajia. Ja hei, sä voit itekin osallistua Lanu Freestyliin. Tsekkaa tarkemmat osallistumisohjeet meidän verkkosivuilta. Ja samasta osoitteesta eli lanufestarit.fi löytyy myös ohjelmaan liittyviä tehtäviä. Lanufestivaali tuo kirjan ystävät yhteen ja tarjoaa tilaisuuden intoilla yhdessä hyvistä kirjoista, sarjakuvista, lukemisesta ja kirjoittamisesta. Tuu mukaan tapaamaan kirjallisuuden tekijöitä livenä, ota kaverit mukaan ja jaa somessa omat ohjelmavinkkisi. Tervetuloa festareille. Are you ready?